jotain. Ei, voice mode olisi pitänyt lataa erikseen. Ai saatana, mä Eikö tää oo niinku main weaponi ollenkaan? Mitä vittua, tää pelkki... Perkele. Esko ja Nikola jo tosi hemmetin seksikkäät. Coachi, seksikäs. Ota huomioon, et se on... Säästää tavaraa. Muistakaa. Säästää. Paskat! Me tullaan tänne takaisin. Mut eikö sinne sit spavnaa uudestaan? Hei, tässä sanotaan jo, kannattaa säästää tavaraa paluumatkaa varten. You may want to save some items. May. May. They go! Niin, missä suuntaan meidän pitikään mennä? Jaki! Ei ainakaan sinne päin. Sinne päin. Tossa on se saatana silta. Mä en ymmärrä miten mä osunut Toniin tossa kohtaa. Se vittu juoksi niin läheltä. Tässä on joku vitun automaattitähtäys, et se niinku... Vaikka se näyttäis sun kuvas, et sä osut kaveri, niin jos siinä on zombi lähettyvänä, niin ne niinku hakkeutus zombiin. Joo. Mulla on siis käynyt vitun monta kertaa, että mä oon ampunut teet kohti päähän ja zombi on ollut vieras, niin... Siinä kun oli se zombi ennen, niin kyllä te... Niin, Toni just tuttunut, että se ampuu tahallaan meitä. No siis... Joskus. Jumalauta! No pitää mun testaa se teoria. Smokeri. Ei kun. On. Hei. Ai saatana! Sytytetään se palaamaan. Mä tulen sitä! Sä meinasit lyödä sitä kaasusta eteenpäin. Mun piti kokeilla se, mut sit tuli joku lakipiikki. Se olisi hienoa, jos meidän pitäis tässä... Mikä tää on? Playground. Leikkipuisto. Se olisi hienoa, jos siinä pitäisi joku... Survive 10 minutes like something shit. Charger. Missä? Tää selkään hyvä. Lauma! Mistä löydätte noit isompia aseita, kun mulla ei oo vittu mitään muuta kuin nää pistoolit? Siellä oli talous sisällä. Voi paska Mari! Ai. Mä kuulen twitti jossain. Mä näen sen, se on tuolla pihalla. Chargeri! Tuli talo sisälle. Tili. Nähti se Chargeri. Minkä? Ja se pisti se jauheli hahas. Ai. Vittu nosta mut ylös, saatana! Just tuo vittu ampuu zombit! Niin voisin nostaa. Tekosyyt. Sori, mä ei... Hei, mä löysin kivääri. Miltä se nyt tuntuu nostaa jotain anime-tyttöä, saatana? Pervo-olo. Hevi erotti. Tuli tänään uusi video. Mitä? Ei, no en mä näin. Et Rauskilta tuli uusi video tänään. Oliks se jossain kivääri tai jotain? Ai saatana. Löysin vessasta. Vessasta? Siis sä löysit vai? No joo. Vittu mä en osu. Noni. Mä ammuin just niinku Nikolaita ja sit se osui siihen. Se osui monho. Eikä kunti varmaan yritit ampua mua. Meni kuule niin läheltä, mä kuulin ja näin se luori. Siis mä yritin ampua zombit ja selän takana. Ai saatana, mä oon oksennut tästä. Sori Vili.
Ja sä vielä kehtaat ihmetellä, minkä takia mä haluan olla yksin sit, kun jos tämä Jumping Veissä tulee. Sä nyt... Henki lähtee varmasti, jos pomppii sun kanssas. Ei lähe, kyllä mä silloin osaan tehdä paremmin. Osaat tähtää. Patter! Missä? No, teidän vieressä. Siellä talossa. Häh? Perkele villu, paska! Oi! Joku... Niin noin mä nostin. Piti lyödä se huntteri, mutta sit mä... kusin sen. Ei edes koota pillereitä. Mä otin just. Mulla mahtaa lisääkin. Ja niinku ihmettelen, miten noi zombit ylipäätänsä päässyt tonne katolle? No kato niitä jätkiä, jotka kiipee sinne katolle ja sinne syödään siellä. Oh fuck! Miten vittu? Kesken ilmalle ne Ei, kuolee. täällä on M4 ja Dessu. Täällä on palavia panoksia. Palavia panoksia. On Dessu. Moikki. Palavia panoksia. Chargeri! Oh yeah. Mulla olisi pitää ottaa se kultainen Dessu-modi. Oh. Mä näen sen. Oh fuck! Tosi, kulma takaa. Myös tietenkin silloin, kun kaikki on punaista. Oh! Se tuli talon kautta, mitä vittua? No voi muna, joku zombi tappa mut. Ammu! Ammu! Se meni talon sisälle. Minkä Tuu nostaa mut. Oseta... Mihin se meni? Se on siellä talos. Se palasi ja... Nyt se kyllä heittää mun... Taas saatana! No itse asiassa oli... Oh fuck! Se kuoli. Tosiaan oli huvittamaan, että se pistää medikitti just ennen, kun se osui kivellä. Mut jos se olisi osunut kivellä, niin mä olisin saanut medikitti. Mä olisin kuollut, koska mä olin harmana. Noniin, takaa! Vittu! Sanoin! Mä söin. Jos mä kuolen ensimmäisen takia. Ai! Sä näytit zombilta. Sä näytit zombilta. Grenade launcher here. Oh. Grenade launcher. Se auton takana. Tai vissiin pickupin päällä. Mitä jotain? Toni ottaa se menee jonnekin talon sisällä ammuskelee. Oh. Täällä on 2 mutsia keittiössä. Siis missä te mukaan löysitte grenade launcher? Siis siinä pick-up-auton lavalla. Se lava. Wow. Auton lavalla. Mitä vittua? Hei mut lynkataan tänne, auttakaa, kiitos. Äijät ryöstelee taloja. No just siellä olisi jotain Ei nyt oo ryöstettävää. oivas syy tehdä se. Huntteri jos... Ai! Oi saatana. Bitch. Ei! Die bitch, die! Se safe house on. Oh. Unohda Vili. Älkää unohtakaa, mulla on vittu katana. Ilman mun katana te ette pärjää. Hei, ampukaa mut ennen kuin tää loppuu. No hitto.
mä teen eniten lämää tankkia. Oh yeah. Se on yleensä se, Mä oon joka viimeinen. sytyttää palaamaan, niin tekee eniten. Mä oon viimeinen kaikessa. Se on se sun katana.